Tervetuloa seuraamaan Kiertotalouden mahdollisuudet liiketoiminnassa alustusta. Tämä on alustus työpajaan, joka pidetään Sisu Business-hankkeessa. Minun nimeni on Päivi Kosunen. Mä olen kestävyysasiantuntija. Minulla on pieni yritys, Kestävyyskumppani Keino, joka auttaa toisia pieniä yrityksiä alkuun ja eteenpäin niiden vastuullisuustyössä. Järjestän myös erilaisia työpajoja ja puheenvuoroja. Minulla on pitkä kokemus kiertotaloudesta ja sen osaamisesta. 2017 vuodesta lähtien on näiden kiertotalousasioiden parissa toiminut. Tässä esityksessä käydään ensin läpi 3 viheliäistä ongelmaa, eli oikeastaan syitä siihen, miksi me halutaan kiertotaloudesta puhua. Ympäristöongelmia, ilmastokriisi, luontokato ja luonnonvarojen ylikulutus. Sitten päästään siihen itse kiertotalouteen, määritellään se, mitä se on. Ja sitten homman pihvi on toi kiertotalouden 5 liiketoimintamallia. Käydään ne läpi esimerkkeineen. Ihan aluksi tämmöinen hyvin yksinkertainen kysymys, että kuinka monta maapalloa meillä on? No, eihän meillä tietenkään ole enempää kuin tämä yksi sininen pallo, jossa asustellaan. Ehkä se olennainen kysymys siinä ympärillä on, että minkä takia me sitten käyttäydytään niin kuin näitä maapalloja olisi monta. Eli viittaan tietysti ylikulutukseen. Moni varmaan tietääkin, että Suomen omaa ylikulutuspäivää vietetään aina tuolla keväällä, kevättalvella. Ja koko maailman ylikulutuspäivä tulee sitten tuossa heinä-elokuun taitteessa. Ja aina vuosittain pikkusen aina aikaisemmin ja aikaisemmin. Ylikulutuspäivä tarkoittaa siis sitä, että siihen päivään mennessä ihmiskunta on nyt käyttänyt ne luonnonvarat, jotka olisi käytettävissä sille vuodelle. Eli jos kaikki eläisi niin kuin suomalaiset, niin me tarvittaisiin melkein 4 maapalloa, että saataisiin tyydytettyä meidän kulutuksen tarpeet. Ja sitten jos katsotaan globaalisti, niin silloinkin melkein 2 maapalloa tarvittaisiin, että meidän tarpeet tulisi tyydytetyksi. Ja tähän ylikulutukseen liittyy nyt sitten nämä 3 viheliäistä ympäristöongelmaa. Meillä on ilmastokriisi, luontokato ja luonnonvarojen ylikulutus. Ja nämä on viheliäisiä siksi, että nämä on niin monimutkaisia ja monisyisiä ongelmia ja nämä vielä kietoutuu toisiinsa hyvin monimutkaisilla tavoilla. Me katsotaan niitä ihan lyhyesti. Ensimmäisenä tuossa oli ilmastokriisi, eli ilmastonmuutos, ilmaston kuumeneminen. Sehän johtuu tietysti siitä, että poltetaan fossiilisia polttoaineita, eli öljyä, maakaasua ja kivihiiltä. Käytetään liikennepolttoaineina lämmitykseen, sähkön tuotantoon ja niin edelleen. Myös maankäytön muutokset ja maatalous lisäävät näitä ilmakehän kasvihuonekaasuja, eli hiilidioksidia, metaania ja muita. Ja tämän seurauksena, niin kuin tiedetään, lämpötila nousee, merenpinta nousee lämpölaajenemisen vuoksi, sitten äärisäät lisääntyvät, tulee hellejaksoja, kuivuusjaksoja, tavallaan niin kuin koko maapallon systeemi menee sekaisin. Ja silloin sitten paljon erilaisia vaikutuksia ihmisten turvallisuudelle, terveydelle, yhteiskunnille ja taloudelle. Ja tietysti myös vaikutuksia luontoon ja sitten erilaisia takaisinkytkentöjä, jotka kiihdyttää tätä ongelmaa. Katsotaan ihan pikaisesti vielä, mistä se suomalaisen hiilijalanjälki muodostuu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että minkälaisista toimista keskiverto suomalaisen kulutuksessa se ilmastonmuutos kiihtyy, mistä niitä päästöjä syntyy. Se voidaan jakaa 4 sektoriin: liikkumiseen, ruokaan, asumiseen ja sitten tavaroihin ja palveluihin. Liikkuminen on suurin, ruokaan menee noin 1/4, asumisen hiilijalanjälkeä on saatu pienennettyä
erityisesti sähkössä ollaan päästy siirryttämään vihreäseen sähköön. Liikkumisessa ei käydä näitä kovin tarkasti läpi, mutta liikkumisessa olennaista on henkilöautoilu ja sitten jos lentää, kaikki suomalaiset ei lennä tietenkään mihinkään, mutta lentämällä myös saa kasvatettua omaa hiilijalanjälkeensä paljon. Asumisessa erityisesti on lämmityksessä, tilojen lämmitys, veden lämmitys, sieltä tulee paljon päästöjä. Ruuassa punainen liha plus sitten maitotuotteet, juusto mukaan lukien, niin se on jo melkein 3/4 hiilijalanjäljestä. Ja tavaroissa ja palveluissa, tietysti me ollaan hyvin erilaisia, niin se jakautuu eri tavalla. Jos on mökki tai vapaa-ajan asunto, niin se haukkaa osansa ja sitten erilaiset tavarat ja palvelut, mitä hankitaan. Toinen viheliäinen ongelma on tämä luontokato. Eli se tarkoittaa sitä, että luonto häviää. Häviää elinympäristöjä, häviää kokonaisia lajeja ja häviää niiden lajien sisällä geneettistä monimuotoisuutta. Tämäkin on tosi monimutkainen ja monisyinen ongelma. Tärkeimpiä syitä siihen on elinympäristöjen heikentyminen ja katoaminen, eli ihminen ottaa sen luonnon omaan käyttöönsä, ilmastonmuutos, erilaiset saasteet, lajien liiallinen käyttö ja vieraslajit, plus sitten vielä pienen osan palo- ja melusaaste. Luontokato yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että se villiluonto ei mahdu tänne maapallolle. Tuossa piirakkamallissa näkyy yksi esimerkki. Eli kun mietitään nisäkkäitä, villinisäkkäitä, kaikkia pienistä hiiristä ja myyristä sinivalaisiin asti, niin jos kaikki nämä laitettaisiin puntarille, niin villinisäkkäitä olisi vain 4% ja ihmisiä reilu 1/3 ja ihmisten karjaa sitten loput. Eli ihminen on karjansa kanssa vienyt sen tilan, että ne villinisäkkäät ei mahdu. Ja luontokato samalla tavalla kuin ilmastonmuutos aiheuttaa sitten kaikenlaisia hankaluuksia meille ihmisille. Ruokaturva vaarantuu, tulee terveysvaikutuksia, talousvaikutuksia, elämänlaatu kärsii. Se kolmas viheliäinen ongelma on luonnonvarojen ylikulutus. Eli kaikkeen toimintaan, mitä me ihmiset täällä tehdään, niin aina tarvitaan luonnonvaroja. Tarvitaan biomassaa, tarvitaan fossiilisia, tarvitaan metalleja ja ei-metallisia mineraaleja, eli kaikenlaista hiekkaa ja sekä vettä. Ja mitäänhän me ei täällä voida puuhastella ilman luonnonvaroja. Ja näiden luonnonvarojen kulutus on moninkertaistunut viimeisten vuosikymmenten aikana ja ennustetaan vielä tuplaantuvan vuoteen 2060 mennessä. Ja ne on viheliäisiä ongelmia, niin nämä kytkeytyy yhteen, eli luonnonvarojen ylikulutus on itsessään ongelma ja se on samalla myös suuri ilmastopäästöjen lähde ja luontokadon syy. No jotain pitäisi sitten tehdä. Eli meillä on vain tämä yksi ainut pallo. Me ei voida oikein tuplata tai monistaa tätä palloa miksikään ja lisää resursseja, luonnonvaroja ei synny mistään. Villiluonto olisi hyvä säilyttää ja päästöjä saada alemmaksi. No yksi, mitä me voidaan tehdä, yksi ratkaisu on kiertotalous. Ja kiertotalous tarkoittaa systeemistä muutosta koko yhteiskuntaan. Eli kiertotalous ei ole pelkkää kierrätystä, vaan se on erilaisia toimia jakamisesta, korjaamisesta, huoltamisesta, tavaroiden käyttöiän pidentämisestä, jätteiden hyödyntämisestä lähtien. Eli kaikenlaisia erilaisia toimia. Ja tämmöisessä hiilineutraalissa kiertotaloudessa se perimmäinen ajatus on se, että kaikki käyttöön otetut luonnonvarat kierrätäisivät meidän taloudessa mahdollisimman pitkään ja mahdollisimman arvokkaina. Se tarkoittaa sitä, että kun me otetaan joku luonnonvara käyttöön, niin mietitään tarkasti, että mitä siitä tosiaan kannattaa edes tehdä ja millä tavalla ja kuka sitä käyttää ja minkälainen liiketoiminta sen ympärille tehdään. Ja sitten jos me päädytään tekemään siitä vaikka housut, niin se, että se kierretään mahdollisimman arvokkaana mahdollisimman pitkään, tarkoittaa sitä, että
ne housut itsessään olisi käytössä mahdollisimman pitkään. Siihen on mennyt raaka-aineita, siihen on mennyt työtä, että ne housut on saatu tehtyä. Ja sitten korjataan niitä housuja ja päivitetään niitä taas muodin mukaiseksi tai etsitään niille uusi käyttäjä, että ne housut itsessään kiertäisi mahdollisimman pitkään. Ja sitten jos ne ei voi olla housut, niin kiertotalouden periaatteiden mukaisesti parasta olisi se, että hyödynnettäisiin sitten vaikka se kangas tai kuitu siitä ennen kuin sitten esimerkiksi vasta sitten aivan viimeisenä poltetaan se vaikka energiaksi, jolloin sitten siitä se materiaali hukataan. Eli mahdollisimman pitkään, mahdollisimman arvokkaina. Ja tosiaan kiertotalous on paljon muutakin kuin kierrätystä. Tässä on yksi kuva valtioneuvoston kiertotalous dokumentista. Se voi aloittaa vaikka tuolta ylhäältä katsomaan, siellä näkee, että tarkoitus olisi, että raaka-aineet kiertää mahdollisimman hyvin ja tuommoisia neitseellisiä, eli ihan uusia raaka-aineita tulisi tähän systeemiin mahdollisimman vähän. Suunnittelulla on pitkä viiva sen takia, että se suunnittelu on hirmu tärkeää. Eli usein se, että miten jonkun tavara voi korjata, niin se päätetään jo sillä suunnitteluvaiheessa. Suunnitteluvaiheessa voidaan jo miettiä se, että minkälainen liiketoimintamalli siinä voisi olla, että se tavara saisi vaikka mahdollisimman monta käyttäjää sen elinkaaren aikana. Ja sitten tuolla käytössä on erilaisia tuommoisia takaisinpäin meneviä nuolia, luupeja, jossa sitä käyttöikää pidennetään etsimällä uusia käyttäjiä tai korjataan, huolletaan, päivitetään. Ja sitten vielä siellä kierrätysvaiheessa yritettäisiin miettiä esimerkiksi tämmöistä uudelleenvalmistusta. Eli ettei tehtäisi uusia tuotteita ihan pelkistä raaka-aineista, vaan hyödynnettäisiin jo se olemassa oleva komponentti. No, kiertotaloutta usein katsotaan tällaisten erilaisten liiketoimintamallien kautta. Ne on jaettu viiteen eri liiketoimintamalliin, pikkusen eri nimisiä aina eri lähteistä katsottuna ja ne on ehkä tuossa aikaa myötenkin pikkusen muuttunut. Se ei sinällä ole tärkeää, että mihinkä kategoriaan nyt kenenkin yrityksen toiminta sijoittuu. Se voi sijoittua useampaan tai sitten ei oikein niin kuin mihinkään. Olennaista on se, että jos tehdään kiertotalouden mukaista liiketoimintaa, niin olennaista on siis se, että se ympäristövaikutukset vähenee. Tulee pienempiä päästöjä, käytetään vähemmän vettä, tuotetaan vähemmän saasteita, niin kuin luonnonvarojen käyttö vähenee tai päästöt vähenee. Tai toki se voi myös tukea sitten luonnon monimuotoisuutta, eli vastakkainen suunta sille luontokadolle. Jotkut liiketoimintamallit saattaa kuulostaa kiertotaloudelta, mutta sitten ne saattaa jopa käyttää enemmän luonnonvaroja. Se on usein tosi isoissa yrityksissä saattaa olla jotakin tämmöisiä. Mutta ne liiketoimintamallit on siis, ensimmäinen on tavaran, esineen käyttöiän pidentäminen. Toinen on tuote-palveluna konsepti. Tämä on tämmöinen ehkä kiertotalouden tämmöinen uusi liiketoimintamalli. Vähän vieraampi. Käydään nämä kohta kaikki tarkemmin läpi. Sitten on erilaiset jakamispalvelut ja alustat. Sitten on uusiutuvuus, uudet ja uusiutuvat materiaalit ja energiakin voidaan sinne laskea. Ja sitten on vielä tuttu kierrätys ja resurssitehokkuus. Ja usein näistä on tärkeitä sellaiset uudet tämmöiset kekseliäät ratkaisut. No, ensimmäisenä meillä oli tämä tavaran käyttöiän pidentäminen huoltamalla ja korjaamalla. Mitä kalliimmasta tavarasta on kysymys, niin sitä todennäköisemmin se korjataan. Jos ihmisellä on kohtuu uusi auto ja se menee rikki, niin kyllä se usein sitten korjataan, ellei se nyt ihan tuusan nuuskaksi mene. Monelle tavaralle olisi kuitenkin käyttöarvoa, jos sen saisi korjattua riittävän edullisesti ja tehokkaasti. Täältä voi yrittää etsiä uusia näppäriä tapoja ja tekniikoita, mitenkä voisi
korjata niitä käytössä olevia tavaroita, jotta ne nyt kestäisi sitten aina taas 1 kauden tai 1 vuoden pidempään. Toki tämä vaatii myös vähän kuluttajien käyttäytymisen muutosta. Öö, Monesti kuullaan jostakin asioista, että no ei sitä kannata korjata, kun melkein samalla hinnalla saa jo sitten uuden. Ja siihen voi sitten liittyä tämmöistä kysymystä ja pohdintaa siitä, että voisiko se vanha joskus olla parempi kuin uusi. Että voisiko vaikka joku vaate olla niin mukava ja rakas, että se kannattaisi korjata. Että se vaate olisi jotenkin nimenomaisesti juuri tämä vaate jo niin tärkeä, että se kannattaa korjata. Ja niiden tavaroiden käyttöikään voidaan tosiaan vaikuttaa erityisesti myös siellä suunnitteluvaiheessa. Eli no, mä niistä vaatteista jo puhuin, niin esimerkiksi monet korjausompelijat sanoo, että tietyllä tavalla tehdyt vetoketjut saattaa olla esimerkiksi vaikea korjata. Että jos sen vetoketjun alun perinkin tekee siihen tavaraan tai siihen vaatteeseen tietyllä tavalla, niin sitten sen vaihtaminenkin on niin kuin helpompaa. Ja toki tietysti tavaran raaka-aineen laatu vaikuttaa myös, että heikkolaatuisia tavaroita on huono korjata, jos se materiaali ei vaan kestä käyttöön. No minkälaisia esimerkkejä nyt sitten voisi olla tästä tavaran käyttöiän pidentämisestä huoltamalla ja korjaamalla? Mä pari tämmöistä paikallisempaa esimerkkiä kaivoin tuohon myös saarijärveläinen Ani Tuulia. Hän on tehnyt hänellä on tämmöinen liikeidea, että hän korjaa sekä vaatteita että tekee remontteja. Tämä on aika hauska yhdistelmä. Jyväskylässä on tämmöinen uudenlainen korjausompelua tarjoava kiertotalousyritys nimeltä Lunga. Siellä on sekä korjausompelua että sitten muodistamista ja sitten vielä myydään myös pienten yritysten niin kuin uusiakin vaatteita. No, tavaran käyttöikä voi pidentää myös tuotteella, toisella tavaralla. Vaatelaastari on tästä yksi esimerkki. Eli sehän on semmoinen tuote, jolla voi korjata rikkinäisiä, vaikka lapsen ulkohousun haalarin polven, rikki menneen polven, niin ihan tuommoisella paikalla, joka ei tarvitse ei tarvitse ompelemista eikä tarvitse edes silittämistä, että sen kun vaan niin kuin kiinnittää sen siihen. Kehitetty tämmöinen helppo tapa korjata tavaroita tai vaatteita. Sitten on toinen tämmöinen paikallinen Pohjoisen Keski-Suomen esimerkki on karstulalainen kyläsuutari Hanna. Suutarit, vaatekorjaajat tai verhoilijat, nämä on niin kuin hyvin vanhoja tuttuja kiertotalouden ammattilaisia, olleet tietysti olemassa jo paljon pidempään kuin koko kiertotaloussana. Kyläsuutari Hannan erikoisuus on se, että hän tuo sen palvelun laajemmalle alueelle, eli hänellä on tuolla Saarijärvellä ja Äänekoskella molemmissa toimipisteet, joihin voi tuoda niitä kenkiä korjattavaksi. Eli keksinyt tämmöisen tavan sitten laajentaa maantieteellisesti. Sitten on kännyköitä, polkupyöriä tietenkin korjataan. Nostin yhden esimerkin, Jeply toimii tuolla pääkaupunkiseudulla ja se toimii sillä tavalla, että heillä ei ole niin kuin omaa korjaamoa, vaan he kiertää alueelta toiselle. Eli ilmoitetaan, että nyt me tullaan tälle alueelle ja sitten jossakin kaupan pihalla on polkupyörähuolto tietyn viikon ja siihen voi pyöränsä jättää. Sitten tuossa on 2 isompaa yritystä, esimerkkeinä Varustelleka ja Iittala. Nämä on nostanut tähän sen takia, että he molemmat ostaa takaisin niitä heidän omia tuotteitaan. Varustelleka armeijan ylijäämävaatteita ja Iittala ostaa sitten heidän vanhoja vintage-astioita. Ja sehän tämä usein sitten tai heidän tämä niin kuin tavaran käyttöiän pidentäminen on nyt sitten tavallaan tämmöistä second hand juttua, mutta se on sitten just niiden omien tuotteiden
Joku tämmöinen liiketoimintaideahan voisi sopia myös sellaisiin tavaroihin, tuotteisiin, joilla on luontaisesti aika lyhyt käyttöikä, vaikka pikkulasten tai vauvojen vaatteet. Ne on usein vain pari kuukautta käytössä ja sen jälkeen hyvinkin voivat jatkaa toimintaansa. No sitten on tämä kiertotalouden uusi juttu, tuotepalveluna konsepti. Tämä tarkoittaa sitä, että yritys ei myykään tai vuokraakaan yksittäistä tavaraa, vaan tarjoaa palvelun, jossa sitten asiakas maksaa joko kuukausi- tai vuosimaksua siitä tavaran tuotteen käyttöoikeudesta ja ehkä siihen liittyvästä huollosta ja korjauksesta ja muusta. Mutta hän ei niin kuin varsinaisesti omista itse sitä tavaraa. Ja tästä koituu monenlaisia hyötyjä. Sitä on sille yritykselle hyötyä. Se yritys saa pitkäikäisiä asiakassuhteita, jatkuvaa tulovirtaa. Asiakkaalle voi olla sellaisia hyötyjä, että jos ne on kauhean kalliita tavaroita, niin ei tarvitse asiakkaan sitten niin kuin maksaa kerralla hirvittävän iso summaa, vaan voi päästä johonkin kiinni sitten pienemmällä kuukausisummalla, että mahdollistuu sellaisten tavaroiden käyttäminen, joka ei muuten sitten ehkä onnistuisikaan. Ja ympäristölle on nyt sitten hyöty siitä, että mehän ollaan kaikki tosiaan törmätty sellaisiin tavaroihin, jotka ei välttämättä ole valmistettu kauhean kestäväksi, niin tässä tuotepalveluna konseptissa niin nyt yrityksen kannattaakin tehdä niistä mahdollisimman kestäviä ja helposti huollettavia, koska se omistaa ne itse. Eli mitä pidempään se tavara on toimiva, niin sitä pidempään se yritys pystyy sitä asiakkaalle tarjoamaan. Tällaisen yrityksen perustaminen vaatii usein yrityksiltä aika isoja pääomia, ja nämä on usein aika isompien yritysten liiketoimintaa. En sano, etteikö voisi olla pienemmillekin yrityksille, totta kai näissäkin kekseliäisyys, vaan kekseliäisyyttä peliin, niin voi keksiä jotakin. Mutta sitten voi olla myös toisinpäin se, että jos sulla on jo pieni oma yritys, niin joskus voisit säästää omissa alkuinvestoinneissaan. Esimerkiksi tämmöinen tilanne, että tarvitsisi vaikka 3 kesätyöntekijälle hankkia läppärit niin kuin vaan pieneksi hetkeksi, niin silloin voi vaikka hankkia sitten ne IT-laitteet sitten tuommoisella tuotepalveluna konseptin kautta. Esimerkkejä on nyt isoja sitten tämmöinen 3Step IT, joka just nimenomaan tarjoaa näitä läppäreitä ja kännyköitä palveluna erityisesti yrityksille. Lindström tarjoaa tekstiileitä, työvaatteita esimerkiksi palveluna. Kuluttajapuolella on ollut erilaisia vaatelainaamoja, eli liitytään jäseneksi ja saadaan käyttää näitä vaatteita. Eli on tämmöinen yhteisöllinen vaatekaappi, maksat kuukausi- tai puolivuotismaksua ja sitten saat sieltä kerran viikossa käydä hakemassa uuden jonkun vaatteen lainaan. Vaatepuu oli tässä edelläkävijä, lopetti toimintansa tuossa hiljattain, mutta en tiedä, että se Keski-Suomessa toimisi, voi olla, mutta en tiedä. Mutta tuossa Seinäjoen puolella on Tanttu-niminen tämmöinen vaatelainaamo, se toimii siellä. No sitten 3. liiketoimintamalli on jakaminen ja erilaiset jakamisalustat. Ne voi olla ihan perinteisiä vuokrauspalveluita. Usein näissä hyödynnetään erilaisia digitaalisia alustoja, joku appi, josta pääsee näppärästi selaamaan. Se voi olla siis sellainen, että se yritys vuokraa niitä omia tavaroitaan, tai sitten se yrityksen liikeidea on se, että se tarjoaa alustan, jonneka sitten kuka tahansa tai tietyt asiakkaat. Ne asiakkaat voi olla siis toisia yrityksiä tai sitten ne voi olla ihan kuluttaja-asiakkaita. Tarjoaa niin kuin siis alustan ja sitten sitä kautta niin kuin operoidaan. Pienyrittäjä voi ainakin hyödyntää jo olemassa olevia alustoja. Voi keksiä tietysti uusia ja tietynlaisille tuotteille ja tavaroille voisi olla sitten myös ihan tämmöisiä paikallisia alustoja, jotka vois toimia niin kuin näppärästi, semmoisia tavaroita, jotka on sellaisia, jotka pitää nimenomaan käydä niin kuin hakemassa.
ettei postiteta niitä. No esimerkkejä. No ensimmäiseksi nostin tuosta jyväskyläläisen parturikampaamo Elmin. Hän on käynyt yhdessä mun työpajassa ja siellä työpajaosiossa hän mietiskeli, että no hänellä on aika paljon tämmöisiä hiusrautoja, näitä millä kiharretaan tukkaa tai kiharretaan tai suoristetaan tai muuta. Että hänellä on jäänyt niitä aika paljon hyllyyn ja hän kehitteli sitten niiden ympärille tämmöisen lainarautapalvelun. Ja se toimii sillä tavalla, että tosiaan asiakas voi sieltä muutamaksi päiväksi hakea raudan lainaa ja testailla sitä. Elmi pystyy siinä sitten, tai Elmi-yrittäjä pystyy sitten ehkä neuvomaan sen käytössä tai myymään sitten jotain hiustuotteita siinä mukana, jos on semmoisille vaikka tarvetta. Erittäin hyvää niin kuin asiakaspalvelua lisänä sitten hänen omille asiakkailleen. Sitten on tämmöisiä isoja yrityksiä, ne on varmaan aika monille tuttuja. Emmy, muotivaatteiden tämmöinen palvelu, jonneka ei perinteisesti viedä kirpputorille ja itse hinnoitella ja myydä niitä, vaan toimii siis verkossa tietysti ja se palvelu, sinne vaan lähetetään ne vaatteet ja ne hinnoittelee ne ja kuvaa ja muuta. Ja se tietysti perustuu sitten siihen, että siellä Emmyssä on tuhansia ja tuhansia vaatteita ja myyjiä, niin sillä tavalla sitten ihmiset rupeaa sitä käyttämään ja löytää niille just sunkin vaatteille niin helpommin asiakkaita. Sitten on Fiksu Ruoka, myy ylijäämäruokaa. Rescue Club, katsoin, että täällä pohjoisessakin Keski-Suomessa muutamat ravintolat käyttää sitä, eli sieltä voi toimia taas appilla ja ravintolat voi myydä siellä ylijääneitä ruoka-annoksia sitten ehkä edullisempaa hintaa just ennen sulkemisaikaa. Skipperi, tämmöinen palvelu, minne kuka tahansa voi oman veneensä laittaa vuokralle. Tarjoaa myös yhteiskäyttöveneitä, ainakin joissakin suunnilla Suomeen. Joskus tämän tyyppiset jakamisalustat kasvaa sitten ihan valtavan suuriksi globaaleiksi yrityksiksi ja niille ei sitten ehkä ole enää edes mitään tekemistä välttämättä silleen kiertotalouden kanssa ja voi olla itse asiassa vähän haitaksikin sitten pienille yrityksille, että johtaa siihen, että sun pakko näkyä siellä ja sitten se iso yritys pystyy sitten pitämään aika korkeitakin provisioita ja erilaisia sääntöjä, vaikka tämmöisiä globaaleja hotellien varauspalveluita tai ruokalähettipalveluita tai kampaamien hierojen ajanvarauspalveluita, että se saattaa johtaa sitten siihen, että sen pienen yrittäjän on melkein pakko olla siellä. 4. liiketoimintamalli on uusiutuvuus. Tämä tarkoittaa erilaisia tuotteita ja prosesseja, joissa hyödynnetään uusiutuvia raaka-aineita, usein sivu- ja jätevirtoja. Voi olla myös sitten ihan niin kuin neitsellisesti ihan tätä varten kasvatettuja kasvipohjaisia raaka-aineita. Usein kasvipohjaisia, voi olla toki jotain muutakin levää tai mikrobeja. Näissä aina sitten tavallaan se ympäristöystävällisyys näkökulma saattaa olla tosi monimutkainen. Täytyy miettiä aina sen raaka-aineen lisäksi, että onko tässä nyt pienemmät päästöt ja sitten jos lisätään uusiutuvien osuutta ja tehdään monimateriaalituotteita tai muuta, että onko ne sitten kierrätettäviä. Nämä on hirmu monimutkaisia asioita ja tästä voisi puhua vaikka kokonaisen päivän. Voi olla tietysti myös uusiutuvaa energiaa, kuten aurinkosähköä tai biopolttoainetta liikenteen käyttöön. Usein taustalla on joku keksintö, ja nämäkin on myös aika harvoin pienen yrityksen liiketoimintaa sinällään, mutta kyllähän siihen ympärille sitten saattaa syntyä pieniäkin toimijoita. No 2 esimerkkiä on tuolta tekstiilikuitujen puolelta Jyväskylästä. Spinnova tekee vaateteollisuuteen tai tekstiiliteollisuuteen kuitua suoraan puusta käyttämättä hirveästi
vettä, tai veden käyttö on tosi minimaalinen, eikä käytä myöskään mitään haitallisia kemikaaleja. Siinä on semmoinen keksintö taustalla. Sitten toinen on tuo Infinited Fiber, joka käyttää sitten raaka-aineena kierrätettyä tekstiilikuitua. Ja no, molemmat elää varmaan aika tämmöisiä jänniä aikoja, että saa nähdä, kuinka ne lähtee nyt sitten liitoon vai lähteivätkö. Sitten muita esimerkkejä saattaisi olla tosiaan erilaisia aurinkopaneeliasennusfirmoja tai biokaasua tuottavia yrityksiä. 5. liiketoimintamallina on kierrätys ja resurssitehokkuus. Tärkeintä on tosiaan aina saada ne tavarat kiertämään sellaisena tai vähän muutettuna. Vähän se mun housuesimerkki siellä, että mieluummin etsitään niille housuille sinällään se uusi käyttäjä kuin että pistettäisiin suoraan sitten semmoiseksi huonompilaatuiseksi kuiduksi ja tehtäisiin siitä sitten jotakin fyllinkiä vaikka autojen verhoiluun. Mahdollisimman arvokkaana kierrätäisiin. Ja aina valmiitten osien ja komponenttien hyödyntäminen on myös tärkeää. Mutta kierrätykselle on tietenkin paikkansa. Me ollaan aika paljon tuotettu erilaista tavaraa ja hyvä olisi, että ne kaikki saataisiin jollakin tavalla hyödynnettyä. Ja etukäteen suunnitelmalla voi tosiaan myös ratkaista sen, että miten ne tavarat saa käyttäjältä takaisin sille valmistajalle. Eli tämähän on myös ongelma. Meillä on kaikilla kotona vanhaksi menneitä kännyköitä, jotka olisi ollut hyvä kierrättää jo ajallaan ja saahan ne joko ne komponentit käyttöön tai ainakin sitten raaka-aineet kiertämään. Ja usein tarvitaan tämmöistä tasalaatusta ja hyvälaatuista kierrätysraaka-ainetta. Vaikka muoviteollisuudessa, niin tämmöisille kirkkaille PET-muovipulloille on jo olemassa oikein hyvät markkinat ja niitä kaikki haluaisi käyttää. Mutta sitten semmoinen sekalainen muovijäte ei oikein meinaa kelvata kellekään, kun siitä ei vielä oikein saada tehtyä sitten laadukkaita hyviä tuotteita. No, täällä on erilaisia esimerkkejä. No, tuosta otin tuon paikallisen Betolaarin. Tekee erilaisia materiaaleja kierrätysraaka-aineista. Biokaasua tehdään jätteestä, eli tämä vähän niin kuin osuu molempiin, tuonne uusiutuviin ja tänne. Sitten on tämmöinen Globe Hope, varmaan moni tuntee, että on tosi vanha yritys, tai tosi vanha, mutta siis, että on toiminut jo ennen kuin kiertotaloudesta on puhuttukaan. Ja sen lisäksi on tosi paljon kaikkea muita, jotka valmistaa vaatteita, koruja tai asusteita erilaisista ylijäämä- ja jätemateriaaleista. On kalannahasta tehtyjä juttuja tai mistä tahansa huonekalun nahasta tai Globovilla taisi olla niitä autojen turvavöistä tehtyjä juttuja ja niin edelleen. Sieltä löytyy erilaisia mahdollisuuksia. Eli siinä oli kiertotalouden liiketoimintamallit, 5 kappaletta. Eli käyttäjän pidentäminen tuotepalveluna, jakamisalustat, uusiutuvuus ja sitten tämmöinen kierrätys- ja resurssitehokkuus. Ja kiertotaloudesta voi tulla pienelle yritykselle joko sen koko niin kuin yrityksen liiketoiminnan niin kuin ydin, tai sitten se voi löytää jonkun pienen lisäpiristyksen siitä, niin kuin esimerkiksi se lainarautapalvelu siellä kampaamossa. Ja suuri osa yrityksistä voi sitten ainakin vähintään osallistua sen kiertotalouteen niin jonkun asiakkaana. Ja jos ei yrityksenä, niin sitten ainakin ihan yksityishenkilönä kuluttajana. Ja nyt tähän loppuun mä sitten oikeastaan vain kysynkin, että mikä se on se sinun seuraava askeleesi kiertotalouteen? Mikä kiinnostaa, mistä rupeat etsimään lisää tietoa? Tuliko joku pieni idea, jota voisi vaikka pallotella jonkun kaverin kanssa? Kiitoksia.